Kiitoksia. Kun ihminen on antautunut tällaiselle uralle, niin hänen on seurattava silmä kovana, kaikki voimansa pinnistäen, kaikkea mitä maailmassa tapahtuu ja tehtävä siitä laulu. Viime aikoina minua on kiehtonut erityisesti tämä Johnny Lee Michaelsin ja Katan suhde, joka näyttää hyvin lämpimältä. Ehkä kommentoin sitä tässä keskeneräisessä kappaleessa, joka on vielä pahasti keskeneräinen, mutta ehkä jonakin päivänä vielä keskeneräisempi. Diskossa kärkkäistä lähestyi Jouni, satuiko näkemään eilisen showni? En sanoi kärkkäinen, Jouni aisii, minä sitten olen muuten Johnny Lee. Minä olen kärkkäinen, sano siihen Kata, rinnan ympärys lähemmäs 100. Mitähän jos vaikka naitaisiin, minä pukeudun housuihin raitaisiin. Tottahan toki kyllä elämä on joki kovin mutkikas ja petollisen särkkäinen. Pannen silmät kiinni, siinä purjehtii turpeinen ja kärkkäinen. Nyt tulee paras paikka, mutta siihen sitten loppuu. Hääyön mentyä syttyi sota, Jouni sano älä katapulttia ota. Kiitos.